Tervetuloa rakkaat katsojat. Tämän päivän pelinä toimii Pizza Tower. Tässä pelissä pääset Peppino Spaghetti-nimisen miehen saappaisiin, joka elää ihan tällaista normaalia yrittäjän arkea. Elikkä helvetilliset velat päällä ja masennus. Kunnes eräänä päivänä ilkeä pizzalätty ilmestyy hänen eteensä ja sanoo, että lähellä sijaitseva pizzatorni aikoo läväyttää laaserilla tämän hänen ravintolansa paskaksi, joten Peppinolla ei ole juuri muuta vaihtoehtoa kuin lähteä tänne Pizza Towerin päin. Tää peli on hyvin mielenkiintoinen etenkin ulkoasultaan, koska tää näyttää just siltä, mitä mä olisin voinut piirtää ehkä ekalla luokalla paintilla, mutta tää heittäytyy aivan täysillä siihen, mitä tää on. Ja tää on täysin häpeilemättä juuri sellainen rosoinen ja viimeistelemättömän näköinen tavallaan. Ei oo mitään suoria viivoja, vaan kaikki on todella hyvin käsin piirretty näköistä ja animaatiojäljet ja kaikki tää meininki, monsterdesignit ja kaikki tässä pelissä on vaan niin uniikkeja ja niin hurmaavia, että siitä ei voi kuin tykätä. Mikäli nyt pelitään sitten on pelillisesti, niin tämä on hyvin nopeatempoinen 2D-platformeri, jossa on yllättävän paljon itse asiassa erilaisia liikkumismekaniikkoja normi-platformeriksi, mutta mennään sinne pelin puolelle, niin me näytän vähän lisää niistä. Kuten tästä näkyy, niin tää taidetyyli ei rajoittunut pelkästään näiden menujen puolelle, vaan tää on ihan tän näköistä koko peli. Ja ei oo kovin monta tästä peliä, mikä näyttää tällaiselta. Ja tän ulkoasu olikin itse asiassa syy, minkä takia mä ylipäätänsä nappasin tän pelin Steamista haltuun. Että mä tein välillä tällaisia kokeiluja, että jos joku peli hurmaa mut ulkoasullaan jollain tavalla, tai se on muuten vaan mielenkiintoinen, niin mä päätän mennä sokkuna ineen. Ja joskus nämä kokeilut ei mene ihan yhtä hyvin kuin Pizza Towerin kanssa. Tämä peli on loistava. Mutta esimerkiksi hiljattain oli sellainen peli kuin Dr. Livesy Death and Rom Edition, joka siellä oli helvetin hyvät arviot ja näytti tosi hurmaavalta ulkoasullisesti. Mutta mä ostin sen pelin, se tosi maksoi vain euron ja se osoittautui tietenkin venäläiseksi meemipeliksi, jonka tarjonta oli hyvin suppea. Mä yritin itse asiassa tehdä sitä videoa, mutta se oli täynnä sellaista venäläistä paskateknoa, joka oli copyrightattu, joten se video jäi sitten tuonne jonnekin hautausmaalle. Mutta Pizza Towerin kanssa kävi ihan toisella tavalla, että tää peli näytti meemipeliltä, mutta kun oikein pelaamaan tätä, niin tää on kaikkea muuta kuin. Tää on hyvin ammattitaitoisesti tehty 2D-platformeri, missä päästään menemään lujaa ja keräämään highscoreja. Ja on aika paljon mekaniikkoja pelissä, mitä ei sillä enää hirveästi näe välttämättä platformereissa. Eli näytäs vähän niin kuin mennään tuohon itse leveliin, koska se pelin tempo on hyvin nopea tempo, joten sitä on ehkä vaikea selittää sinne itse pelatessa. Mutta on niinku perushyppy. Sitten on juokseminen. Ja mitä kauemmin sä juokset, sitä nopeampaa sä menet. Mitä nopeampaa sä menet, sitä lujemmista vastuksista pääset läpi ja sä voit tappaa vihuja pelkästään juoksemalla niitä päin. Sä pystyt myös iskemään vihuja B-stä. Ja jos on tarpeeksi vauhtia ja sä painat ylös, niin sä voit lataa tälleen painamalla ylös ja tää ei toimi, jos et saa tarpeeksi kovassa vauhdissa. Noin sä pääset ylös. Ja sä pääset myös juoksemaan seiniä ylöspäin, jos sä hyppäät siellä tarpeeksi kovassa vauhdissa. Ja mitähän muuta. Ai niin, sit sä voit liukua tälleen menemällä alas. Ja möyriä normaalisti. Ja sitten mä oon pari boss battleja tässä pelissä löytänyt tähän mennessä. Niin niissä sitten tulee uusia mekaniikkoja, saat välillä aseen ja tällaista, että sä myös noissa leveleissä tavallaan löydät sellaisia tavallaan joko asuja tai jonkunnäköisiä muunlaisia power-oppeja, mitkä sitten muuttaa tän Peppinon movesettiä hieman, joka tuot sitten taas lisää syvyyttä siihen pelaamiseen. Ja soundtrackin puolella tää peli on myös
aivan uskomattoman hyvä. Siis tää soundtrack släppää. Ja kohta te näette etenkin missä kohtaa. Mutta mennäänpäs tänne tota... Mikään on semmonen hyvä... Hyvä kenttä, mikä mä voisin näyttää. Tästä mentiin seuraavaan kerrokseen. Mä en tota ihan hirveästi vielä perannut, mutta tää on kyllä hurmannut mut ihan täysin tää peli, että tää on aivan hemmetin laadukas. Täältä olikin vaan joku tämmönen, missä oli eri tehtäviä. Täällä olisi bossi. No katsotaan vaikka tämä. Mä en muista ihan mitä nämä kaikki... ...levelit oli, mutta... Tämä peli perustuu siihen, että tässä yritetään pitää momentumi yllä mahdollisimman hyvin ja ottaa mahdollisimman vähän hittiä. Mä en ole tässä pelissä vielä kovin hyvä, joten tota, jos tämä demonstraatio menee aivan päin helvettiä, niin haastakaa oikeuteen vaikka. Mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että tää peli ei oo vähän sekava, mutta tää ei oo niin sekava, kuin miltä tää vaikuttaa. Mä pitäis saattaa, että... Noin. Mulla on vähän ongelmia tuon tota... ylösnapin kanssa välillä. Mä tuppaan, mä en tiedä onks tää ongelma... miten yleinen, mutta mulla on ongelma välillä saada noita... inputteja ihan puhtaaksi, eli mä välillä vahingossa painan ylös, kun ei pitäis, ja välillä mä saa painettua ylös silloin, kun pitäis. Ja tässä pelissä on nerokasta myös se, että niinku täällä näkyy nytten, niin tää on tämmösiä juttuja, mitä mä en joko saa napattua vielä, tai sitten mä en pääse niistä läpi vielä. Mutta se tän kenttäsuunnittelussa on tehty todella mielenkiintoiseksi, että jokainen sitä leveleistä sisältää sekä tän läpimenon kerran, että myös pakomatkan täältä. Ja se pakomatka on todella jännittävä osuus jokaista kenttää. Eli sä käyt kerran läpi tän levelin normaalisti, sä oot käydä aika rauhassa, mutta sitten kun tulee se pakohetki, niin se on ajastettu ja sulla on vaan tietty määrä aikaa, jolloin... sinä otetaan mittaa siitä, että kuinka hyvin sä opit nää kentät ja eri mekaniikat, miten käyttää niitä. Esimerkiksi nyt mä en pääse näistä tota, oranssista valleista läpi, jos mä tarpeeksi nopeasti käy painamassa tätä nappia täällä. Ja heittää ne alas. Noin, nyt mä pääsin sitä. Vihollisia pystyy myös napata tolleen. Ja heittää mui viuin, ja sit saa kompopisteitä. Tää peli on sellaisten haastepelaajien märkä päiväuni, että... ei toista oo, että tää on taas olis korea siitä, kuinka puhtaasti tää komboja ja kuinka nopeasti sä näet levelistä läpi ja kuinka paljon saat
kerännyt eri asioita ja näin poispäin. Mä en oikein tiedä mitä mun pitäisi tehdä, että mä pääsin tonne. Tos pitää olla todella nopea. Katsotaas. Jes, pääsin just jes. Hyvin rastaa sijalla. Tai no, tää on vissiin makkara. Niin, taas vähän toi movesetti muuttuu. Noita on erilaisia, välillä se on jokin liekehtivä meksikaani ja välillä se on makkara ja ties mitä, että menu on semisti mielenvikaista. Olen kyllä nauttinut joka sekunnista tässä pelissä, täytyy sanoa, että vaikka mä nyt tässä kovin hyvä, niin tää on ollut kyllä hauskaa. Nää pari tuntia, mitä mä oon tätä vetänyt, niin ehdottomasti. Noin päästiin rotosta läpi. Upsi. Luotit jää matkan varrelle. Ei oo hirveen tyylipuhdasta tää. Mutta tää on varmaan todella hauskaa peli hioa tollasta tyylipuhdasta läpipelulta näistä kentistä. Mä tosta epäsen läpi. Tänne. Toi perse. Mä tarvitaan tarvita tuo makkaran taas. Jep. Tuolla se on. Ei helvetti. Tota snappi. Mennään suuresta koko pötkö. Toi hyppy on vähän vaikee. Okei, mun pitää tehdä jotain. Tää paremmin toi hyppyn kanssa, musta tuntuu. Yes. Yahoo. It's a sun. Next on the voin tehdä olla avainta. Voi paska. Ei se mitään. Mennään takaisin. Kiitos se. Siis kannattaa näitä kylttejä oikeesti kattoo paremmin kuin minä. Sillä kyltit aina näyttää, että missä mikäkin on. Että jos tää on liian sekavan näköistä, niin tää kyllä antaa kaikki vihjeet pelaajalle. Että mitä sä tarvitset?
Oh yeah. Avainget. Ja sitten tänne. Kohta me päästään siihen pako-osioon. Ja sen mä annan vaan pyöriä ihan ilman mitään kommentaroa, koska se tuntuu hyvältä joka ikinen kerta, kun se lähtee. Ja siinä. Mä takaan teille, että kun te pelaatte tätä, kun te näkee, mä en ole mitenkään helvetin hyvä tässä pelissä, mutta tää on hauskaa. Ja mä takaan teille sen, että kun te pelaatte tätä peliä, niin toi hemmetin teme, mikä lähtee tuossa aina, kun tulee toi pako sequence, niin se jää teidän päähän soimaan niin pahasti. Tossa on ihan hemmetin hyvää momentumia tuossa pelifiiliksessä. Mutta joo, nämä kentät on loistavasti suunniteltu silleen, että sä ensin meet läpi normaalisti ja sitten sä meet aikarajoituksen kanssa takaisinpäin sen saman kentän. Mutta mä voisin vaikka näyttää täältä tää loppu vielä vähän miltä ne bossifightit näyttää. Koska ne olisivat taas vähän erilaisia. Vaikka tää ensimmäinen bossi, niin ei tuu spoilattua hirveästi. Meininkö on hyvin anime? Eli tätä bossia pitää vaan mätkiä silloin, kun se on valkoisena. Tää vilkkuu valkoisena. Ai niin, tässä on uppercutteja ja stomppeja myös. Eikä paljon löytyy variaatiota tässä movementissa. Nyt teen uppercutin siihen. Tää valoo noita liikkuvia juttuja samalla kun me liikun täällä. Ouch! Pitää rikkoa patsaa, että mä saan tehtyä siihen damageen.
eka fessin on. Sitä vetää uudestaan tämän saman. Ouch! Voi saada hattuja takaisin, kun tekee tarpeeksi damagea, mikä on kivaa. Hatut on siis helttiä. Ouch! Ouch! Vittu! No niin. Toi on rasittava toi viimeinen muoto, kun se vaan juoksee karkuun. Mä en oikein muista, miten sekaan pitäisi toimia. Noin näin mä. Siinä on testamentti mun pelikyvistä tässä pelissä. Mut joo, siinä oli Pizza Tower. Aivan uskomaton yllättäjä tää peli. Mä en ois ikinä uskonut sen perusteella, että mitä mä odotin tältä peliltä, että tää olisi näin helvetin ammattitaitoisesti tehty platformer-peli. Elikkä jos tykkäätte vauhdista tai tykkäätte platformereista, osaatte arvostaa tämmöstä vähän omaperäistä ulkoasua ja släppäävää soundtrackia, niin älkää jättäkö välistä Pizza Toweria. Tää on ollut aivan loistava. Mut joo, kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Nähdään taas ensi videossa. Moi.